pelasi edellisen kerran Jypissä kaudella 1999-2000. Erik Riska taitavasti kiekko haltuun ja siitä tuomari käsi on pystyssä. Tässä tämä Riskan haltuunotto, pikku pyörähdys. Mäenpää huitoo itsensä jäähypenkille. Hietanen laukoo, saman tien joukkueet ovat täysin lukuis. Bertrand on karkumatkalla jäähyaitiosta tässä, kun on ensimmäinen maalipeli. Bertrand ja yläpesään! Jypin puolustajapari ei tajua, että Bertrand pääsee jäähyltä pois, pääsee karkaamaan ja tekee Sportin tämän kauden ensimmäisen liigamaalin. Ranskalainen Charles Bertrand! Perrin poikittain, mutta lusikka puolelle tulee Pielmanille. Tuppurainen poikittain ja Hubacek yksin maalin edessä. Toivonen venyttää torjunnan. Nyt pääsee Perrin oman vauhtiinsa. Huippupaikkoja petaa kanadalaissentteri koko ajan. Tuppurainen iskee maalin. Peli 1-1. Jyp onnistuu ylivoimalla. Jani Tuppurainen viime kaudella pelinumeron verran maaleja, eli 12 kappaletta, mutta Tuppuraisella potentiaalia riittää 20 maalin kausiin, kuten tiedetään. Sieltä uppoaa jäälaukaus Toivosen selän taakse. Mäenpää, Perrin, maalin syöttäjät. Kiekko käy jokaisella pelaajalla. Nopeaa kiekon liikuttelua ja upea päätös. Perrinin takaa tulee Rekonen kovalla vauhdilla. Ottaa hyvän kontaktin ja hieno pelaaminen. Tulee nelosketju sentteriltä ja veivaa maalin. Puhelimeen mennään. Aleksi Rekonen, ikää 21 vuotta, vastaan kaksinkamppailussa 38-vuotias Stanley Cup-mestari Erik Perrin. Ja tässäkö on lopputulos? Rekonen veivaa loistavan kaksinkamppailun voiton ja veivaako kiekon maaliin? Tässä kontakti! Stanley Cup-voittajaa viedään ja 20 SM-liiga-ottelun mies Rekonen pistää kiekon tarkin selän taakse. Huolestuttavia ainakin näin alkukierroksilla yleisömäärät ovat vähän joka paikkakunnalla, mutta tuskin huomenna Vaasassa, kun siinä on Juuso Ikosen tasoitusmaali 2-2. Ja tulee jälleen ylivoima maalilla. Salosen laukaus ja taustalta Ikonen Toivonen on jo pitkin pituuttaan. 19-vuotias pelaaja maalin tekijänä siniviivalaukauksen jälkeen lähtee. Pois pelataan tilanteesta pois, mutta taustalta Juuso Ikonen survoo kiekon sisään. Lahti pelaajään kautta. Hännikäisen hyvä pyörähdys ja siinä Nenonen pistää pelin 3-2. Onko tästä miehestä 20 maalin mieheksi jo tällä kaudella? Potentiaalia siihen ainakin on. Markus Hännikäisestä tässä näin hän vie Immosen kahville tällä pyörähdyksellä ja avittaa Nenoselle aivan avopaikan. Iso plussa maalintekijän lisäksi tässä ensimmäistä ottelua Jypin paidassa pelaavan Markus Hännikäisen piikki. Tuppurainen. Taustalta tulee Hännikäinen, Tuppurainen. Hännikäinen kääntää. Pääsee irtokiekkoon, 4-2 peli ratkeaa viimeisellä minuutilla Jypin pelatessa ylivoimalla. Ja ratkaisu pelaajaksi nousee ilman muuta kaksikko Jani Tuppurainen, Markus Hännikäinen. Ja ensin hän alusti Jypille johtomaalin 3-2 ja sitten itse kääntää pelin 4-2 ajassa 59-06. Ja Jyp tulee nappaamaan 3 sarjapistettä, vaikka vaasalaiset olivat 2 kertaa ottelu johtoasemassa. Gröndahl ei saa Hännikäistä kuriin, jolle toinen tehopiste Tuppuraisen ohella tämän päivän pelissä. Molemmilla tehot 1+1.